miehen paras ystävä. Nyt Viljo Pystynen tulee. Kiitos, kiitos. Sattui hassu juttu matkalla tänne. Poliisi pysäytti meidät. No, isäntä kiepsaatti sivuun väistääkseen lasta, niin hän usein tekee. Poliisi kysyi, oletteko juonut? Hän sanoi, joo, vedin pullon viskiä ja 10 kaljaa. Poliisi siihen, no niin, panne teidät puhaltamaan. Siihen isäntä, miksi? Ettekö usko minua? Se on se syy, miksi olen täällä yksin. Ja kerronkin teille nyt meistä kahdesta. Aloitetaanpa alusta. Heipä hei, Viljo. Aikojen alusta lähtien käärmettä on pidetty ilkeänä ja yleisenä häirikkönä. Mutta onko käärmeparka todella ansainnut tämän maineen? Eikö olekin olemassa ihan erilainen käärme, joka on kaiken pahan alku ja juuri? Kalsarikäärme. Se on usein miehen kallein aarre ja joskus jopa hänen paras ystävänsä. Tämä kyllästyttää. Joo, no, niin minuakin. Miksi et puhu tulle hepulle? Okei. Hei, Jumala. Aatami täällä. Annas jokin, millä leikkisimme. Minulla onkin tosi hieno juttu. Ihastut siihen. Se maksaa vain käsivarja säären. Haa, sellaista hintaa en maksa. Hyvä on. Löytyy jokin miltä yhtä hyvä, paitsi että se rähjää joskus. Mutta sen saat vain yhdellä kylkilulla. Otetaan se! Et pahemmin piittaa kylkiluistani. Myöhemmin. Hei, poitsuutte. Wow! Whoop. Joo, mutta kuvittele, mitä olisimme saaneet käsivarrella ja jalalla. Eeva oli kiltti, Jumalaa pelkäävä tyttö. Eikä edes langinnut kiusaukseen, silloin kun kohtasi käärmeen. Hei, moru, maistuitko sulle appelsiini? Omena! Mä olen vielä aika uusi tässä hommassa. Mutta sitten ilmestyi erilainen käärme Eevalle. Heipä hei, moro. Ja Eeva lankesi kiusaukseen. Voi veljet. No, kukaan ei ole täydellinen. Useimmat miehet tutustuivat Viljoon ensi kertaa kylvyssä. Leikittyen kuukausikaupalla kumiankan kanssa mies vilkaisee alas. Ja siellä se on. Hän huomaa omistavansa paljon paremman lelun, ja se on jopa kiinni hänessä. Viljosta tulee väistämättä hyvä ystävä omistajan kanssa, vaikka heidän makunsa ovatkin usein hyvin erilaiset. Tulisitko sisään kahville? Kyllä, kiitos. Melko pian mies tajuaakin, että Viljolla on oma tahto, eikä häntä voi kesyttää. Tulisitko tänä iltana kämpilleni niin muutamalle paukulle? Enhän tässä puhu minä vaan seksi hulluvatsasta puhuja on noitunut minut. Joskus hän käyttäytyy hyvin nolosti. Yskekää nyt. Jopas kuulostaa vakavalta. Ehkä joudumme amputoimaan. Joskus hän on itsepäin. Kannata suuttua. En ikinä tule tykkäämään Raijasta. Mutta oli miten oli, Viljo on aina pomo. Miks et pyydä Maijaa ulos tänä iltana? Koska pitää kirjoittaa raportti huomiseen kokoukseen. Mikä hänen puhelinnumeronsa on? 39602411. Paha pystynen on voittamaton. Hän on persoonallisuus, johon miesten pitää sopeutua. Sillä jopa silloin, kun he nukkuvat, pyjaman sisällä tikittää pinkkinen aikapommi. Ole kiltti, nukun nyt taas. Anna minun olla senkin pieni tyranni. Mutta haluan pystyyn. Leiki itsesi kanssa. Niin paljon aikaa, niin vähän kauniita rikkaita naisia, joilla on isot... Nyt kai jo arvasit, että käyn kuumana naisiin. Älkää pahastuko sanoistani. Monet kavereistani ovat innostuneet ihan päinvastaisesta, jos ymmärrätte. Eräs hinti ystäväni pysäytettiin tullissa viime viikolla ja hän jäi kiinni, kun matkalaukussa oli miehen mentävä reikä.
Ainoa mitä vihaan ovat kondomit. Viimeisin uutus on soivakondomi. Musiikki jatkuu 3 minuuttia. Miksiköhän niin kauan? Viljo naisista. Kun Jumala loi naisen, Viljon elämään tuli uusi ja merkittävä suunta. Suoraan ylöspäin. Hei, nuo ovat kivat. Vasemman tulisi olla vähän ylempänä. Nyt se on täydellinen. Potsu on nero. Eeva oli ensimmäinen nainen. Hän oli kaunis, seksikäs. Hän oli ainoa. Mennäänkö illalla Eevan kanssa ulos? Miksi? Onko vaihtoehtoa? Totta. Teillä ei ole vaihtoehtoa. Ala vetää. Alusta lähtien Viljo ymmärsi naisen psyykettä paljon paremmin kuin omistajansa. Käskin pyytää hänet kahville. Jos olisin halunnut sinun tökkävän kätesi hänen pöksyihinsä, olisin sanonut niin. En ymmärrä naisia. Entäs väritelkkaria? Mikä sitten on pulmana? Paha pystynen tiesi, ettei täydellistä naista ollutkaan. Niinpä hänessä kehittyi maku kaikkiin naisiin. Miksi te miehet ajattelette vain sitä yhtä asiaa? Yhtä asiaa? Yhtä asiaa? Nyt hän pelleilee. Huolimatta Viljon huonosta moraalista, naiset näyttivät pitävän hänestä enemmän kuin itse siitä miehestä. Taidan olla rakastunut sinuun. Olet niin komea, lahjakas, niin kiva listinpitäjä. Tokkasi on niin ihana kiharainen. Kiitos, moro. Minäkin rakastan sinua. Syö pääsi, Rambo. Viljo tietää hyvin tarkoin, mistä pitää ja mistä ei pidä. Sitten mennään naimisiin. Ostetaan nätti mökki jostain kaukaa ja hankitaan paljon lapsia. Siitä tulee ihanaa. Se kuulostaa kivalta, mutta... Tämä ei kyllä kuulu minulle, joten häivyn. Moi vaan. Mihin hän meni? Hei, tule takaisin. Minne Viljo sitten meneekin, niin julkisuudessa kuin privaatisti, hän seisoo aina tilanteen tasalla. Herttuatar tulee. Kai nyt sitten osaat käyttäytyä kunnolla. Luota vain minuun. Tekikö vaikutuksen? Viljo tykkää käydä suoraan asiaan. Hän ei piittaa tunteilusta. Kultaa, tuli kotiin. Rakas, tule ja ota minut, olen kokonaan sinun. Mihin se kaikki romantiikka on kaikunut? Mitä? Uskomatonta. Nyt se hölmö haluaa vain lukea. Ja älymielessä Vilju tähtää vähän omistajansa alemmas. Mitä mieltä olet naisliikkeestä? Mitä enemmän liikut, sitä nannempaa se on meille. Hämmästyttävää. En edes nähnyt huuliesi liikkuvan. Kurjissa tilanteessa Viljolla on aina hyviä neuvoja, mutta tyhmä mies ei useinkaan kuuntele. Kertoisitko hänelle totuuden rajasta? Oletko hullu? Hän ei ymmärtäisi. Heittäisi sinut pellolle. Hän ei uskaltaisi. Jospa edes kerran kuuntelisit, mitä haluan sanoa. Viljo ymmärtää naisia paljon paremmin kuin mies. Hän on varma, että naisille ostoksilla käynti on suuri osa esileikkiä. Tuskin tunnen sinua. En ikimaailmassa hyppää sänkyyn ekoilla treffeillä. Perin juuri 2 miljoonaa ja rakastan ostoksilla käyntiä. Ottaisitko paukun, jotta saataisiin jäämurrettua? Niin, yksi syy planeettamme väkirikkauteen on se, että Viljo rakastaa naisia. Hän ei kerta kaikkiaan saa tarpeeksi.
Joko taas? Ei käy. Saat aloittaa ilman minua. Ettikös vihaakin työtä? No menetteleehän se, kunhan saa hyvää liksaa ja helposti pimpsaa. Ja se, joka haukuu konttorityötä tylsäksi, ei tee sitä oikein. Mutta olen loman tarpeessa. Nyt johonkin kuumaan paikkaan. Viime vuonna hän vei minut Alpeille. Oli niin kylmä, että munatkin kalisivat naisen lähestyessä. Tosi meillä oli hauskaa tämän nuoren tytön kanssa. Hän kysyi, olenko eka blondin, jonka kanssa olet maannut. Kaveri siihen, ootko nää ollut Oulussa? Vilja matkustaa. Tuumin tässä. Oletko matkailukerhon jäsen? En. Ole hiljaa. Tuolla lentoimolla on upea pylly. Nipistä sitä vähän. Ole hiljaa, ne heittävät meidät ulos. Eivät kyllä uskaltaisi. Hitto, en saa tätä auki. Hienoa. Kas niin, nyt on parempi. Kumpa joskus pääsisi lomalle ilman sinua. Tuo oli kyllä melko mahdoton toive. Missä mies siellä Viljokin? Nyt me lähdetään lomalle. Mitä tarkoitat me? Jään kaupunkiin Sohvin kanssa. Sohvi lähtee mukaani. Pakkaanpa laukkuni. Kun mies lähtee matkalle, hän ottaa mukaan uimapuvun ja hammasharjan. Mutta kun tyttö lähtee... Jännittää niin. Minulla on 30 leninkiä, 20 kenkäparia, kaikenlaisia meikkejä ja aurinkovoiteita, 10 uimapukua, 4 villatakkia varmuuden vuoksi, kaikki koruni, hälyttimeni, satoja musakasetteja. Kiitos, passi, olkaa hyvä. Passi? Mikä ihmeen passi? Aina on yksi pölhö mukana. Ja kun vihdoin pääsee perille, se ei olekaan aina sitä, mitä on odottanut. Missä minun huoneeni on? Sinunko? Mutta sinähän olet kanssani. Lupasin kyllä tulla vähemmälle kanssasi, mutta en puhunut mitään sänkyyn tulemisesta. Reissuun kannattaa lähteä vain intiimitutun kanssa. Ja jopa sää saattaa pettää. Tämä on kiva päivä jäädä sänkyyn. Olen kerrankin samaa mieltä. Haloo, huono palvelu. Lähettäkää tänne kylmää samppania ja kuuma sisäklikka. Joskus tyylistä tingitään ja Viljo huomaa joutuneensa hankalaan tilanteeseen. Amigo, ota toisen rommipunsin. Bari Mikko karra myös itsellesi. Sano muikku. Sainpas kuvan. Mitäs viime yönä tapahtui? Oltiinko me sillä lailla? Se likka vannotti, etten kertoisi. Ja sitten on aika mennä rannalle. Mutta mitä panna ylle? Sinä et kyllä tunne minua noihin kapistuksiin. Puenne yllen ja sillä siisti. Ja sitten rannalla seuraakin nolotilanne toisensa jälkeen. Eikö tämä olekin muskeliranta? Älä päästä niitä lillumaan. Okei. Olet seuraava. Rakas Jumala, älä anna hänen panna hiekkaa aurinkoöljyyn. Voi sentään. Aurinkoöljy meni sitten hiekkaan. Lähdetään sukeltelemaan. Mihin? Hotellihuoneeseeni. Saanko minä olla snorkkeli? Psst, tuo se sama lentoemo. Älä vaan taas aloita. Hei, baby. Tämä joystick. Pidetäänkö lystiä lennon aikana? Miten lomasi meni? Mistä tuo musta silmä? Älä kysy. Miksi annut? Venähdytin jänteen. Itse asiassa hän venähdytti sen noin 3 kertaa päivässä.
Uskotteko horoskooppimerkkeihin? Olen kahta mieltä niistä. Pakkohan minun on olla, kun olen kaksonen ja kahtia jakautunut persoonallisuus. Totta se on, sillä kun hääkellot kilkuttavat, tämä poika häipyy. Toissapäivänä kävin ennustajaukon luona. Hän sanoi, tapaat Söötin sinisilmäisen blondiinin. Mutta sehän tapahtui viime viikolla, minä sanoin. Hänen kristallipallonsa tarvitsi uudet patterit. Kerran kuulin muuttavani selvän näkijäksi. Pelkäsin niin, että menin psykiatrille. Hän kysyi, milloin ensi kertaa huomasit sen? Vastasin, ensi tiistaina. Viljo ja tähdet. Ei ole salaisuus, että taivaan kappaleiden liikehdintä vaikuttaa Viljon käyttäytymiseen. Maalliset möhkäleet ne vastaan annaa ovatkin. Sanotaan myös, että tähdet vaikuttavat hänen käyttäytymiseensä. Michelle Pfeiffer, Kim Basinger, Goldie Hawn. Itse asiassa historia on täynnä johtolankoja, jotka yhdistävät taivaan tuohon maanpäälliseen vekkuliin. Tuo on kiva kaukoputki, rakkaan. Vähän ylemmäs. Noin on hyvä. Mutta mitkä kosmiset voimat vaikuttavat hänen nousu- ja laskumielialaansa? Hänen hymyilyynsä. Hänen irvistykseensä. Vesimies Viljo rakastaa yhteenkuuluvaisuutta. Kun kaksi ihmistä puuhaa aktiivisesti, hän painuu suoraan sekaan. Ja hänet tunnistetaan jäseneksi miltei missä vaan. Se sitten riippuliinosta. Kalaviljo on herkkä ja idealistinen. Hän on kiinnostunut naisista, joilla on hyvin kehittynyt äly. Vai äly? Lääketiedettä onkin aina kiinnostanut kalatyyppien toipumiskyky. Uskoisitteko, että hän ja minä ollaan täysin samanikäisiä? Koska oinasviljo on seksihullu, naiset pitävät häntä siivottomana, jopa paksukaisetkin. Yäk! Lupasit, että tapaisimme kertun tänä iltana. Hurmaava! Härkäviljo on päättäväinen ja itsepäinen ja paljon välkympi kuin omistajansa. He kokevat paljon hauskaa. Kokevat myös monia läimähdyksiä päin naamaa. Elina, olen aina pitänyt sinua yhtenä meistä pojista. Pau! Hän saa uudet piilolinssit ensi viikolla. Huikentelevainen kaksonen kaipaa vaihtelua. Hän on niin usein kahta mieltä, ettei tiedä, onko tulossa vai menossa. Ilmoita sitten, kun olet päättänyt. Älä yhtään hikenne. Kiltti yhtenä, häijy toisena päivänä. Rapuviljo on aika ennalta arvaamaton. Hän yleensä aloittaa alhaalta ja pyrkii ylöspäin. Niin, neiti Namupala, voin kyllä tarjota teille pienen osan. Ja se osa olen minä? Leijonaviljon mielestä hänen oikea paikkansa on huipulla, vaikkei hän pahastukaan, kun jokin suuruus rynnii päälle. Johtaja, en tule töihin tänään. Minun on pakko maata sängyssä, kun sain jotain hirmuista eilen. Ja se olen minä. Neitsyt Viljoahan olostuttaa vähän horoskooppimerkkinsä, joten hän on taipuvainen ylikompensoimaan sitä. Harmi vain, että hänen isäntänsä on myös neitsyt. Huono säkä, kun juutui seksinyn matkaan. Seurallinen, tasapainoinen ja looginen vaakaviljo yhtyy mielellään muiden seuraan tai yhtyy muuten vain. Sitten hän kyllästyy. Sitten kun olemme lempineet, tykkäätkö vain olla minun kanssani? Mitä TV:stä tulee? Skorpioneilla on magneetinomainen vaikutus naisiin. Yksi kosketus ja heiltä menee jalat alta. Luoja, kiitos, ettei niinkään toisinpäin. Puoliksi ihminen, puoliksi eläin. Jousimies Viljo on niin härski, että käy minkä tahansa liikkuvan kimppuun. Ja jos on lämmintä, hän tekee se kahdesti. Taidan ottaa kaiken. Kauriit ovat kunnianhimoisia ja tekevät minkä tempun vaan saadakseen tahtonsa perille. Voitaisiin mennä takaisin huoneeseen muhinoimaan. Ei kyllä voitaisi. Ne, jotka vastustavat, ne, jotka puoltavat, ehdotus läpi yhdellä äänellä. Huijari!
Kaiken tämän kosmisen tietouden avulla astrologit pystyvät aika tarkasti ennustamaan, mitä tulevaisuus tuo Viljolle ja hänen isännälleen. Tänään emme kai voi odottaa kuin lisää sitä samaa. Mainiota. Vihaankin vähemmän sitä samaa. Vilkaistaan nyt, mitä tapahtuu avaruusalus maassa. Olemme kyllä ylikansoittaneet sen ja olen todella pahoillani siitä. Mutta minusta se otsonikerros on ihan ok. Itse asiassa se muistuttaa impeä. Siinäkin on pieni reikä. Viljo ryhtyy vihreäksi. Ei epäilystäkään. Avaruusalusmaa on pulassa. Yksi syistä on ylikansoitus ja sen aiheuttajasta ei ole epäilystäkään. Älä katso minua. Tottelin vain käskyjä. Aika hito vakuuttavaa, vai? Mikä on siis vastaus? Kondomit. Palataan sinun kämpillesi. Sopii, mutta varoitan sinua heti. Olen kondomin kantaja. Päästä minut pois! Haluan kotiin! Ei ikinä. Et kyllä pane minua tuollaiseen vehkeeseen. Eikä edes sada. Rahat tänne ja kita kiinni. Vihaan kondomeja. Suuri siemenjohdinten katkaisu. Ei, tää olen steriili. Tällä väliä. Meinaatko, ettei kaverin olisi tarvinnut tehdä sitä? Itse tykkään niiden varmoista päivistä. Se on hyvin epäluotettava ehkäisykeino. Älä usko muiden puheita. Tules, baby. Pannaan vähän vaakasuoraa tsa-tsa-tsa-ta. Entä jos tulee raskaaksi? Sitten minä ja isäntä tanssitaan veks-veks-valssia. Niin, jo jonkin aikaa ihminen on ollut uhanalainen laji. Mutta pystyykö Viljo auttamaan meidät tästä pulasta? 60% kaikista energiasta käytetään tehottomasti. Pitää käyttää vähemmän ja hävittää kaikki tarpeettomat vempeleet. Siispä Viljon vastuulla on nyt kehittää vastuuntuntoisempi asenne. Seksi 90-luvulla on tosi vaarallista. Olen samaa mieltä. Miksi et sitten kerro hänelle? Kerro kyllä. Luojan tähden hidasta. Tai parempi, että pysähdyt kokonaan. On monia keinoja tehdä maailmasta parempi paikka asua. Ensiksikin se on täynnä törkyä. Älä katso minua noin. Oppikaa sanomaan ei, kun teille tarjotaan jotakin, mitä ette todella tarvitse. Saanko esitellä Lyylin? Ei, kiitos. Mitä minä haluan asenteen, pitää muuttua, mitä minä tarvitsen asenteeksi. Haluan Liisaa ja Leenaa ja Susannaa ja Sannaa, mutta nyt olen kylmän kaljan tarpeessa. Tämä ei kyllä kuulosta hyvältä. Meidän pitää lakata uskomasta, että planeettamme voimavarat ovat rajattomat. Joo, varmasti. Ymmärrän. Mm-hmm. Kuulemiin. Älä anna periksi. Kokeile Maijaa. Hei, Maija. Minä tässä. Yritetään nyt ennen kohdalta. Meidän täytyy käyttää kaikkia voimavaroja mahdollisimman taloudellisesti. Halo! En ole kuullut sinusta aikoihin. Pitkään. Sano, että se on 7 tuumaa. No, ainakin 6,5. 6,5 iskee jälleen. Planeettaamme uhkaa myös yleismaailmallinen lämpiäminen. Tämäkö uhkaa planeettaa? Miten? Happosateet. Liikkumatta nyt. Jos tuo on happosadetta, antaa sataa kaatamalla. Ydinjätekysymys. Ellei ydinjäteongelmaa ratkaista, me kaikki kuolemme. Ei se minulle kuulu, mutta ydinjätteet eivät tapa ihmisiä. Liika-aikaisin kotiin tulevat aviomiehet, ne tappajia ovat. Ja ehkä pahinta kaikesta on sademetsien hävittäminen karjan laitumeksi, josta taas tehdään hampurilaisia ja nakkimakkaroita. Älkää siis syökö lihaa. Mitä puhunkaan? Syökää lihaa. Mutta ei sinappia mukaan. Yksilöllisellä tasolla äänisaaste on aliarvioitu terveysriski.
On hullua, kuinka se japsifirman pörssiindeksi nousee ja laskee kuin jojo. Pidä jo kitasi kiinni. Noin on parempi. Mihinkäs jäätiin? Meidän pitää myös muuttaa tapojamme. Pysyäksemme fyysisesti ja henkisesti terveinä, meidän pitää palata luontoon. Stressistä. Tarvitset raitista ilmaa, terveellistä ruokaa, ulkoilua. Ei käy. Meikä pojat pitäytyvät stressissä. Tai paljon seksiä. Te sait yli puhuttaa minut. Sanotaankin, että rakastelu vastaa 7 kilometrin juoksua. Ei kyllä hänen tyylillään. Meidän pitää muuttua, jos aiomme säilyttää arvostamamme asiat, kuten vapautemme. Vapauden? Odota, kunnes sinut tungetaan väkisin sisään yhtä usein kuin minut. Ja meidän pitää oppia luopumaan monista itsestään selvistä asioista. Ei tänä iltana. Päätäni särkee. Voimme kaikki osallistua henkiin jäämistyöhön, kunhan ymmärrämme, että kaiken pahan alku ja juuri on sama. Sait yli puhuttua minut. Muutui vihreäksi. Viimeksi kun näin kävin, vietin päivän klinikalla, enkä päässyt viikkoon ulos leikkimään. Mentiin toissa iltana diskoon. Tavattiin kaunis tyttö, aivan ihana. Tanssittiin milkein aamuun. Sitten kysyin tytöltä, mentäisikö jatkoille. Se vastasi, vai tarvitset vielä jatkokappaleen? Kaikki ne miehet olemme samanlaisia. Vain yksi asia mielessä, Pimp Flora. Mutta joskus saamme sitä hyvää liikaakin. Menimme toissa päivänä lääkärille. Kaveri kysyi, tohtori, mikä on kondikseni? Tohtori vastasi, stondis on ainakin ihme. Erät miehet ovat seksihulluja. Eräs ystäväni vei tyttöystävänsä Miamiin ja heidät pidätettiin lemmiskelystä. Mutta lempiä hän siellä pitikin, minä sanoin. Se tapahtuikin lentokentän aulassa, ystävä vastasi. Joten onkin aivan reilua, että ajattelemme kriittisesti omaa seksiämme. Joten kuunnelkaa nyt. Viljo miehistä. Kun William Shakespeare kirjoitti miehen 7 ikäkaudesta, hän unohti erään pienen jutun, sen toisen Viljon, miehen parhaan ystävän. Sillä miten vanhaksi mies sitten tuleekin, Viljo ei ole vain iätön, vaan pysyy myös harmittavan nuorena, vaikka on koko ikänsä saanut puurtaa. Ei mikään pilipalipoika. Nuoruuden ihanina vuosinaan Viljo tietää vaistonvaraisesti, että jos vähän sitä, mistä tykkää, tekee hyvää, on järkevää nauttia sitä paljon. Kaverisi Jussi on hirmu valikoimaton. Mitä se tarkoittaa? Hän saa enemmän kuin me. Aikuiset miehet tietävät, mitä lysti on. Tytöt eivät aina osaa arvostaa sitä. Maija tulee. Ethän nyt munaa. Hei Maija, leikitäänkö makkaran piilotusta? Hän munasi sen. Aluksi seksikokemus on juttu, johon Viljon pitää tottua. Mitä ihmettä sä teet? Taidan panna siirtoanomuksen sisään. Mutta miehen vanhetessa hommat onnistuvat häneltä paljon helpommin. Annas kun autan sinua. Aha, teet sen nopeammin kuin minä. Hän on harjoitellut 30 vuotta enemmän. Nuoruudessaan miehet tekevät tällaisia tyhmiä kysymyksiä. Kertoisitko entisestä poikaystävästäsi? Ei, hän oli hirveä, mutta loistava sängyssä. Miksi kysyt? Hyvä kysymys. Mutta myöhemmin he kyselevät vieläkin tyhmempiä. Tykkäätkö minusta itsestäni vai siitä, että olen miljonääri? Ja mitä hiton väliä sillä on? Yhdessä mies ja Viljo tekevät karmivia erehdyksiä. Mutta ainakin Viljo oppii niistä, vaikkei hänen isäntänsä oppisikaan. Jämmerää paukkua ei olekaan. Ja? Mikä vaan rikkoontuu, jos se kanssa leikkii kyllä kauan. Pian mies tajuaakin, että tämä vehje voi myös tuottaa sanomattoman suurta nautintoa. Unohda se, tyttö on neitsyt. Älä sure, se tauti on parannettavissa. Kypsyyden mukana tulee monia mahdollisuuksia joutua vaikeuksiin. Ja Viljon pitää koko ajan pysyä kovana. Useimmat miehet ovat paskoja, mutta sinä olet niin suloinen ja kiltti. Hän saa enemmän pimpsaa tuolla tyylillä. Paskien. Jos miestä ehkä kiinnostaa lääkärin työ, Viljoa kiinnostaa enemmän tämän sihteeri. Suutelin minua.
ja muutun komeaksi palkankorotukseksi. Miehet eroavat monella tavalla naisista. Ensinnäkin he ovat vastahakoisia omistautumaan yhdelle naiselle kokonaan. Minä etsin merkityksellistä suhdetta. Kävisikö merkityksellinen pikapano? Tilastojen mukaan Viljo on suurin syy avioeroihin, mutta joskus hän menee itsekin ihan sekaisin. Senkin paskaa! Mitä? Tiedän, että se on totta. Olet maannut vaimosi kanssa. Oikea paskiainen. Naiset saavat päänsäryn, kun heitä ei huvita lempiminen. Miehet saavat päänsäryn, kun eivät pääse lempimään. Ei, olet naimisissa. Okei, hän on naimisissa, mutta minä en. Vastaus on yhä ei. Toi, pää parkaani. Sanotaan, että tavat tekevät miehen, mutta siihen on usein hyvä syy. Sinun jälkeesi? Elän nyt. Maksa myöhemmin. Ja miten kilttejä miehet yrittävätkin olla, he eivät pääse pakoon haarahirviöltä. Hänen nimensä on Minna. Hän on älykäs, ihana, aistikas, taiteellinen. Ja näkisitsepä ne tissit. Miehet eroavat myös toisistaan. Eräät ovat inhottavia. Uskokaa pois, neiti. Irrottautuisin hänestä, jos pystyisin. Eräät ovat kyynisiä. Miksi juot niin paljon? Unohdan silloin rumat rypyt. Hölynpölyä. Ei hänen, vaan sinun. Eräät ovat naiveja. Taivas! 80% naineista miehistä petkuttaa vaimoa tässä maassa. Jaa, missä sen loput petkuttavat? Eräät ovat vain tylsiä. Sinun on aika tajuta, että emme elä pelkästään nautintoja varten. Kuulin kyllä, mutta en ymmärrä sitä. Miten jumiuduinkaan häneen? Onhan Viljolla omat mieltymyksensä. Suunnitelma on tämä. Sinä olet erotuomari, minä olen pilli. Puoliaika lähestyy. Ja inhonsa. Sukkahousujen pitää kaduta ikuisiksi ajoiksi. Mutta enimmäkseen Viljo lähtee mukaan miltei mihin tahansa lystiin. Viime yö oli uskomaton. Se härski temppusi ananasrenkailla, kermavaahdolla ja kirsikalla. Harmi vain. Se näytti niin hyvältä, että söi sen itse. Sitten kun kypsyy, alkaa tulla järkeä päähän. Onneksi tämä kestää vain noin vartin. Mitä haluaisit tehdä? Voit valita. Järkeni sanoi, että mennään leffaan. Mutta kroppa sanoi, että painutaan jonnekin naimaan. Tulee aika, jolloin mies ryhtyy taas pohtimaan sitä ja murehtii missattuja tilaisuuksia. Tästä käytetään nimeä miehen vaihdevuodet. Hän pukeutuu muodikkaisiin asuihin. Alkaa jahdata nuorempia naisia. Haluaisin tutustua sinuun paremmin. Mennäänkö ensin päivälliselle? Hitto! Hän yrittää tulla kuntoon. 3, 4, 5. Tämä on naurattavaa. Hän hankki urheiluauton. Tanssi aamutunteihin. Hän opettelee ulkoa top 10 listan. Kylie Minogue, Oscar Kim Wilde, Wendy James, Madonna ja sitten... Miehen vaihdevuodet eivät ole hassumpi juttu, kunhan vain muistaa hankkia luottokortteja. Mutta kauanko se kestää? 30 vuotta, jos onnistaa. Vanheneminen ei ole ikinä ollut mikään ongelma Viljolle. Vaikka isäntä onkin jo vähän höperö, Viljo on aina valmiina pilke silmässä ja laulu valmiina pusseissa. Mikä? Mikä on elämän tarkoitus? Oi suuri guru. Pikemminkin, mistä saisimme pimpsaa, herra guru? Viljossa on eräitä kiinnostavia biologisia faktoja. 18-vuotiaana. Tässä on mies ja tässä Viljo. Kun mies tulee keski-ikään, tässä on Viljo ihan samannäköisenä.
kun mies tulee vanhaksi. Tässä on Vilja yhtä nuoren näköisenä kuin ennenkin. Ei se ole reilua, mutta se todistaa, että kova rääkki tekee hyvää. Kaikki tämä osoittaa, ettei ikää merkitse mitään Viljolle. Vanhuuden pitäisi olla rauhallista ajattelemisen aikaa. Näitä nyt. Katso likkaa tässä kuvassa. Voi ei. En olisi saanut kiihdyttää häntä. Hän on kuollut. Ja minun pitää mennä kuollon kankeaksi. Luojan kiitos, kun voi syntyä uudelleen. Kukahan tämä mahtaa olla? Jatkuu.